Tuu maistaa mun autoja puolalaisia proteiinishakeja, okei, lähdetään testaa. Ekana tuotteena meiltä löytyy tämmönen Cookies and Cream Oreo maku. Lähdetään testaa. Maistuu siltä kun Oreo-keksejä olisi murskattu ja niistä siis se proteiinishake. Sanoisin, että 7/10. Okei, next. Sitten seuraavana tuotteena meillä löytyy Lemon Cheesecake. Lähdetään testaa sitä sitten. Okei, tää on siis aivan järkyttävää pahaa. Siis sitruuna ja semmonen juusto niinku ihan järkyttävän makusta. Silleen 2/10. Ei. Seuraavana meillä löytyy Apple Pie, eli omenapiirakka. Lähdetään testaa. Okei, tää oli jo paljon parempi yritys. Tää maistuu oikeesti sieltä omenapiirakasta se proteiinijuoma, mut jotenkin tää ei nyt ihan ollut mun makuun, niin silleen solid 7/10. Sitten seuraavana meiltä löytyy Roasted Almond Taste. Okei, lähdetään testaamaan. Ei mä edes rehellisesti tiedä mikä on Roasted Almond suomeksi, mut tää on kyllä varmaan paras näistä. En mä tiedä mitä tässä kuvassa on tollasia jotain ihmeen palleroja, mut tää maistuu vähän niinku tässä olisi silleen rasvaa ja sit vähän jotain makeutusainetta, mut en mä tiedä. Ei tässä hirveesti ole 69 kaloria satassa, niin oikeinkin solid. Sanoisin niinku silleen, että 9/10. Okei, sit viimeisenä proteiinishakenä meiltä löytyy valkosuklaa macadamia. Ei mitään hajuu mikä on macadamia, mut lähdetään testaamaan. Mä en oo siis todellakaan suklaaystävä, mut siis tää sai mut melkein tykkää suklaasta. Siis ihan älyttömän hyvää, 10/10. Tää maistuu niinku valkosuklaalta, missä on semmonen semmonen vähän niinku pähkinä, mutta ei kuitenkaan semmonen sivumaku, siis perfect. Sitten ettei meillä ole pelkkiä proteiinishakeja, niin täytyyhän meidän maistella vähän riisikakkojakin, että tässä saadaan kunnon tällainen salivideo, niin eiköhän lähdetä testaa vähän mango-riisikakkuja. Tän näköiset. Maistuu niinku riisikakulta, missä on tämmönen joku ihmeen älyttömän esanssinen mango juttu päällä siis. Hyi olkoon siis ihan järkyttävän pahaa. Jos se pitää joku rating antaa, niin 0,5/10. Siis en pystynyt syömään. Meiltä löytyy vielä tämmönen rice cake matcha. Mä siis rakastan matcha lattea ja matchaa muutenkin kaikessa, mutta en nyt tiedä miten se sopii riisikakkuun. Niin. Ja mä kyllä luulin, että toi äskeinen mango-homma oli pahaa. Jos se oli 0,5/10, niin tää on niinku -10/10. Tää oli siis aivan järkyttävää. Taistelin varmaan sitä, ettei tää homma tule ylös suunnilleen, että siis ihan järkyttävää tavaraa. Mä en tiedä kuka niinku on silleen, hei, mä haluun riisikakuja, ei. Sen tiedä, mä laittaisin siihen vähän hunajaa tai banaania, niin ei. Mä haluun tommosen ihmeen esanssisen matcha riisikakun tai mango riisikakun, missä on päällä tällaista esanssia, niinku ai että. Ja mä en tiedä miksi mä oon täällä jonkun random ass tenniskentän pihalla kuvailemaan jotain hito proteiinipiirtelö riisikakkumaisteluvideo, niinku mitä mä teen oikeesti elämällä, niin ei muuta kuin palaillaan.